Meidän yhteiskunta onkin siitä hyvä, että täällä ei yksi ihminen saa päättää siitä, kuka on syyllinen ja kuka ei. Mä oon käynyt joka saatana ruutisavukurssin, että kukaan ei pääsi sanomaan, että mä en ole tarpeeksi pätevä. Siihenks tässä väkisikin mennään, että kaikkea suhtaudutaan ihan helvetin objektiivisesti. Murhaajat, raiskaajat, pedofiilit. 4 poliisia, jotka haluavat tehdä maailmasta paremman paikan elää. Virta. Uusi 12-osainen dekkarisarja Nelosella 7. huhtikuuta alkaen.